Ja äijä voi silleen, että te homo, jos te kuolette. Te homo, jos kuolette. Te homo, jos kuolette. Kuolkaa, te homo, jos te kuolette. Sä oot niin huono parkourissa, et sä saa sitä. Toi on aika totta. Tuo Peter No you look. Mutta se oikein. Se on Niko Avocado. Niin jonkin. Vittuko riidi. Se on mini Niko Avocado, mutta se painaa saman verran. Mini Niko Avocado, se on pienempi, mut silti painaa. 99 se on body chicks. Mä en löydä niitä skinejä ollenkaan. No niin, okei, mä katon Spider-Man 2. Tää, bro. Se on noin. Tää tolta. Why does it look like that? Bro. Mä en puristi ne yhteen. Meidän kuva ei edes hirsekkä mennä taakse. Ai joo, tää kiva. Ota nää ulkona olevat talot. Otat sen apu ihan heti. Sama. Täällä on... Kaikki sana. Tässä mua auttais. Gusle, milloin paska Gusle juise tuli paska veittu peliin? Yes! Podies. Eli hide podies. Adobe bodies. Adopt babies. Joo, mennään adopt babies. Vastaaks mä Max V sulle? Ei. Vittu, lähetäs Wow, pelot. Vittu Freddy Fazbear tulee mun perään. Mun perään. Mitä? Yes. Miten sä voit tuon seinän läpi? Mä olin vittu ton boksin takana vittu ja jotenkin...